No onks niistä kärryistä mihinkään? No mitenhän tää nyt sanois? Saas suoraan vaan sillähän siitäkin päästä. No, niiden myyntikelpoiseksi korjaamiseen menee semmoset 5-10 tonnia. No, eihän toi nyt niin paha oo. Per auto. Mitä semmoista? Mites äijä kommentoi uutisia? No, onkohan toi Aleksin arvio nyt ihan oikein. Ja eikä niitä tarvitse mihinkään näyttelykuntoon korjata, kunhan kulkevat. No sen hyvä saada kuitenkin katsastuksesta läpi. Eli sen Saab 96 voi unohtaa heti kättelyssä. Miten helvetissä tommonen pässi on osannut edes lapsia tehdä? Tässä alkaa nimittäin kovasti jo ihmetellä omakin olemassaoloa.